Nonni, moi vaan kaikille, se on Timpe täällä ja tänään me kuvaillaan Minecraftia vihaisen leivän kanssa. Jälleen kerran. Jälleen kerran. Tuu katso kuka täällä on, sun lempiäijä. Tuu katso. Teeks mitä? Älä vitus, älä aasi tapa. Mä tapan sut, jos tapat Mikä aasi. toi jo? Vittu sä tapoit aasi. Joo, tapetaan tää. Ei. Ei se ampu. Tuu tänne taloon. Amput toi, mun pitää hakkaa vielä lisää puuta. Voit sä nyt tappaa toi, kun se ampuu mua? Millä mä tapan sen? Enpä tiedä, hakkaa se vaan. Se ampuu. Ei, ota silloin armoria. Kössin. Se on joku bossi. Niin on. Mulla on joku puumiekka, mikä menee rikki. Ai vitsi. Tapas se silti. En mä. Missä Tää se on? Tää. Onko ai vittu, tää tekee damakea. Ai. Tuu auttaa. Mä sain sieltä hatun. Täällä on uusi. Mut tää ei ole hattua. Joo, se Skeleton. ampui. Tapa. Hakkaa niitä lehmiä kanssa. Joo, Et saada safkaa. Mä haluan rakentaa ikkunan meidän taloon. Lähde hakee sit sitä sandia. Mä hakkaan nyt niin paljon puuta, että sitä riittää. Joo. Tästä tulee niin rumilustalo. Ihan sama. Mulla tulee niinku 2 Minecraft-sarjaa, tiiätsä? Multiplayer Minecraftia ja sit sooloa. Ei se haittaa. Kova. Oo. Huh. Tulee kyllä kova eeppistä Videot vaan Minecraft-pelaa. tulee 15 minuutin välein droppaa. Niin, Minecraft. tulee koko ajan Minecraftiin. Ihan koko ajan tulee Minecraftiin. 50 videoa Minecraftiin. Tulee varmaan 60 videoa aina kuukaudessa. Jep. Mut mieti, jos jokainen saisi edes 100 näyttökertaa, niin sit olisi aika hyvin. Paljon se olisi? Oisko se niinku 6000? 600. On 6000. 6000 kuussa. Se olisi hyvä. No joo. Niin Ja- ois. Ja 6000 olisi niinku... 1000 saa joku 3 euroa. Äijä, mitä sä ajattelet rahaa vaan? Pääsk, ei mitään. Lait chickenille vinksejä tonne uuniin. Chicken legs. Oot sä chicken beer legs? Ootko Joo. nähnyt TikTokissa? Chicken Joo. beer legs. Sitten tulee yhtäkkiä fame. Chicken beer legs. Ihme äijä. Oo. Se on nepalilainen. Chicken beer Haluatko sä legs. tätä kanaa? Mulla on leipää. Chicken beer legs. Ei Milloin tuu ikkunat sit ollenkaan. tulee? Ai niin. Rakenna uusi uuni. Uusi uuni. Ei ku, mä rakennan chesti. Sun pitää vaan rikkoa ne ikkunapaikat sit, ok? Joo. Niihin kohtiin, mihin sä haluat tehdä ikkunan. Kuin korkea? Tehdäänkö 2-kerroksinen talo? Vois. Eikä pitää tehdä korkea. Metsi vaan täällä ihan hikihatus rakentelee ja äijä vaan chillailee se alhaalla. Mut sun pitää nyt etsiä niitä ikkunoita. Joo, mulla kävi hakkaa. Tässä on uuni vaan varattu vielä. Joo, noni. Mä laitoin sinne. Riittääkö ikkunat? Joo, riittää. Tai en mä tiedä, mä tein 12. Vois hakea lisää. Hae. Ai, tuo kaivoksessa rautaa sit. Niin joo, niin siellä oli. Onkohan tää tarpeeksi korkein? Sais vähän rautakamaa. Niin, se olisi kyllä kova. Jep. Meillä on nää nuupikamat nyt. Unkommon kamat. Oh. Tulee... Rakentaminen on vähän. Mutta Eikö saa rakentaa? Ei. Pitää taas hakkaa lisää puuta. Menee kirveskin Niin. paskaksi.
Menee niin paljon puuta tässä. Mulla on ollut joku 70 stackia, mut... Mun pitää hakkaa kiveä lisää. Ei kun mä käyn hakkaa rautaa ja sulataan sitä. Joo. Mä en tiedä, oliko sitä täällä. Oli varmaan. Mä tarviin kiveäkin kyllä, mut... Samalla tätä kiveä. Pitää tehdä Tuollahan varmaan 50. näyttää muuten ihan hyvältä. Tämmönen Näin. kunnon koppi ilman ikkunoita vaan. Näyttää hyvältä. Ei oo kattoakaan, mutta eihän Fuck. Mä saatan kuolla creeperille nyt. Älä kuole. Nyt tarvitaanko me hiiltäkin joo? Joo, tarvii. Se on loppu täällä. Onko loppu? Joo, enää yksi jäljellä. Noniin, no sit on pakko kyllä. Mut me pitäis pelata tää loppuun asti tää Minecraft. Let's play loppuun asti. Koko sarja nyt. Koko sarja. Samalla. Ei nyt, menis 50 tuntia kun me mentäis vähän Ender Dragoneita moikkailee ja... Mä kelasin sä haluat tän yön aikana. Ei kun... No joo, tän yön aikana. Tän yön aikana. Menis vaan 5 vuotta siinä, mut... Ei se haittaa, se on ihan fine. Ai pitää etäpäivän vaan. Pitää pelata varmaan 50 etäpäivää. Loppus etäpäivätkin kesken siinä vaiheessa. Mulla on jotain punajuuriakin mun invis. Pystyykö niitä paistaa? En mä tiedä. En mäkään. Okei, mulla on nyt vähän rautaa. Äijä vaan rikkoo meidän ovia. Meillä on aika pienet nää ikkunat. Jättitalmut vitu pienet ikkunat. Ei tarvi. Ainakaan zombit ei näe. Joo, zombit saattaa. Okei, sä teit chestinkin meille. Joo. Lasia on tulos lisää. Elikkä uusi uuni, eiks niin? Joo, tee uusi uuni. Tupla uuni. Sit mä teen itselleni pikaksen tosta näistä. Tossa on sit vähän hiiltä tuolla. Ja hei, sulata noit mun possujakin. Ja possupihveä. Joo, mulla on. Muuta hakea lisää. Onks sulla yhtään puuta? Ei oo paljon. Mikä akse sulla? Ei oo yhtään akse. Ei oo mitään. Ei oo edes puuta. Ei oo edes sitä. No millä sä oot hakenut puuta? Kädellä. Joo. Siihen menee vuosi. Jotain 5 sekuntia yhtä. Niin. Tarvii nyt joku 50 stackia. Niin. Kerätäänkö näitä saplingeja? Voidaan kasvattaa omia puita. Joo, mulki on. Mä vaan laitoin näitä johonkin. Ei sillä ole varmaan mitään väliä, miten ne laittaa. Joo. Mä tarvitsen... Joo, tässä on kiva. Onko tästä andesiitti? Andesiitti. Joo, andesiitti oli. Oliko andesiittiä? Joo. Hakkaanko possuja? Missä mä saan mukulakiveä? Sit kivestä. Ei täällä oo missä. Mitä tapahtuu, jos lyö ampiaista? En mä tiedä, en kokeilla. Tähän vasta. Ampiainen myrkytti mua. Dennis, mä taidan kuolla. Älä kuolla. No tää ampiainen laittoi mut pomppimaan. Ei kun nyt mä... Mene lyömään noit ampiaisia. Ne alkaa pyräskelee sua. Hakkaan perunoita täällä. Perunoita. Missä Joo, mä sä- rullasin kyläläistä perunaa. Tehdäänkö ranskalaisia? Amigo ranskalaisia. Ai niin, Amigo Joo. ei oo enää. Rip Ei Amigo. oo enää. Onks nyt Louhella service siinä? Joo, siinä on oikeesti se louhe. Louhella vallotti Amigon. Onks siellä edes Amigon työntekijöitä enää? Ei. Ootko käynyt yhtäkään kertaa? Ei, enkä käykään. Ai niin, koska ei oo Amigo, niin ei pysty käydä siellä. Niin. Koska Amigo oli se juttu. Ilman Amigoa. Tässä on joku sirkkeli. Tässä pelissä. Mikä se on? No minä teen tästä sirkkelin. Amigo oli yli äijä oikeesti. No niin oli. Sieltä sai käydä juomaskin aina. Niin nyt tulee ilmasta mainosta Amigolle, mitä ei ole olemassa enää, mut... Oli se siinä puistoasemalla niin Mm, 5 vuotta. jep. Mikä tää kivileikkuri nyt on niinku? En minä tiedä. No en minäkään. Onko pystykö direktiin leikkaa? Ei, Timi. Mitä? Pitääkö taas nukkua? Nukkumaan meno aika. Nukkumaan meno aika.
Come. Jep. Öö. Paljon sulla on puuta? 5. Ai sitä niinku... Sitä ihmepuuta. Sitä mistä tulee näitä. Noniin, tuu. Oota. Mä rakennan vähän tätä. Vai voiko aamulla rakentaa? Rakenna aamulla. Pitää laittaa vähän, oota, zetaa chattiin. Oota. En Noniin. ehtinyt. DJ Dragula. Vitun DJ Dragula. Ei oo Timbe. No joo, ei voi käyttää Timbeä multiplayerissa. Ei voi. Multiplayerille ostettu oma Minecraft. Tehty Aika, oma akkontti. niin, aika paljon nähty vaivaa multiplayerin Timbellä on takia. ollut iso budjetti. Nyt on ollut videoissa budjetti, joten kannattaa tykätä videoista meinaa. Nyt on ostettu ihan erikseen Windowsiin Minecraftiin. Hei, sun pitää ottaa tortseja tänne meidän taloon. Oi vittu. Koska muuten... Heitä tää. Mä käyn hakemaan vielä lisää puuta. Meidän kohta talo on valmis. Ei mennyt kuin 2 jaksoa. Niin. Aika nopeesti. Jep. Näistä tulee oikeesti ihan vitu pitkiä jaksoja tai 50 minuutin jaksoja. Mut Minecraftissa menee aika vitu nopea, kun alkaa pelaa tätä oikeesti. Niin menee. Niinku oikeesti. Se on niin outoa. Mä rakennan tätä katon loppuun. Oikeesti. No, Onks sulla- mulla on 18. Riittääkö? Ehkä just. Ei, jäi 5 vajaaksi. Okei, mulla on stäkkipuuta. Sano taas näitä homoja täällä. Mitä siellä on? Toi Endermani. Lyö sitä yhden kerran. Tapas. En lyö. Tapas. En lyö. Siitä Mä saa menen niitä sänkyyn. teleporttaajia. Sitähän ei saanut mulkata, eiks ne? Ei. Laita lisää tortseja. Ei oo. Tee. Täällä oli jossain koalia. Pitääkö tehdä lapio? Rautalapio. Nyt on rautalapiokin. Teeks me lisää ikkunoita? Joo. Tonne chestiin nää. Joo. Leivät tosta. Laitaanko 3. sänky? Keltainen sänky tähän. Oota, keltainen sänky keskellä. Eikö siis joo keskellä? Joku on kussut tähän sänkyyn. Nyt on 3 sänky. Joonas Puntanen vesi nää kaikki 3. Eikö Jep. JP-bot? Ei saa sanoa nimiä kuin Joonas Puntanen. Eikö JP-bot siis? Jep, JP-bot. JP-bot. Tuleeko taas yö jo? Kato tänne ulos. Onks täällä vaan Suomen sää? Missä muuten kaikki aasit on? Ootko hakannut kaikki donkidenikset? Joo, mä hakkasin kaikki. Hakkasit kaikki donkidenikset? Jep. Oikeesti. Perse Dennis, mä oisin halunnut kesyttää se. Mikä Kyllä tää meillä on? tulee. Täällä on aika monta skeletonia. Tuu tänne. Mä en pysty juosta. Nyt sillä on tossa meidän vesialtaas. Mä käyn hakee Täällä on viitusi sänkyä täällä meidän talossa. monta. 5 sänkyä. Missä sä saat 5? Kössitkö sieltä? Ylästä, joo. Voi perse. Dennis, sä oot rullannut koko kylän kohta. Kyläläiset alkaa vihastua kohta. Ne kutsuu joku pahiksen. Joku superbossin tänne meidän kimppuun. Varmaan. Nyt mulla on leipää kohta niin paljon. Saaks näitä hakkaa näitä kyläläisiä? Mitä sit käy? Älä hakkaa. Okei. Ei suuttaa meidän naapureita. Joo, älä. Pitää olla hyvät välit naapureihin. Pitää olla hyvät. Muuten naapurit alkaa olla vähän huonoja. Oi. Onko se teidän koira viihtynyt? Onko teidän koira iso jo? Onko se kasvanut? En Joo. oo nähnyt kertaakaan. Niin. En oo käynyt varmaan vuoteen teillä. No, en mä tiedä puolen vuotta. Niin. Lisää koaleita repii, eiks niin? Joo. Joo. Miksi sä et tuu mainaa? Mä teen yksin kaikki nää likaset työt. No, mulla ei oo vehkeitä. Tee vehkeet.
En mä saa jotain puisia paskoja, niin ei mitään. Mä en löydä sitä kiveä, mä löydän pelkkää andesiittiä. Siellä on kiveä siellä chestissä. Mukulakiveä. On. Oh. Oh. Mut mukulakiveä tulee näistä ihan vaan normikivistä. Ei siitä andipaskasta. No niin, nyt mä saan. Nytkö tulee kunnon vehkeet? No niin, nyt on Nyt on vehkeet. mukulakivi pikkinen. Mä tuun. Hakee rautaa. Ja kerässä koaliin mä kerään rautaa. Joo. Mä hakkaan täällä kanaa jollain porsaan kyljyksellä. Eikö oo miakkaa varaa? Ei se meni paskaksi just äsken. Mulla on rauta aika hyvin. Mulla tuli joku ilmoitus puhelimesta. Mikä? Tuli varmaan uusi päivityspuhelin. Iphonelle varmuus kopioitu. Aija. Mulla loppui se iCloud-tila. Mullakin loppus ajat sitten. Se loppuu niin helposti. Niin, ei se oo ku 5. Niin, pitäis ostaa se. Oh, rautaa. Meneekö rauta? Saaks Oh, tällä rautaa? Joo. Ai nää on nää raudat, missä puhuit. Joo. Mitkä sä löysit? Mut mä en ehtinyt ottaa niitä vielä. Mut paljon sulla on rautaa? Mulla on 10. Ah, mulla on 4. Ei Mennään sulattaa. Joo. Täällä on joku toinenkin kaivos vielä. Käydään täällä kanaa. Ja mä hakkaan tätä hiiltä täällä. Joo. Hiilivoimalla. Haluatko mennä Jep. uimaan? Oi, täällä on creeper. Fuck. Se koitti tehdä damakea muuhun. Täällä on lisää rautaa. Aika hyvin löytyy rautaa täältä. Niin. Mä teen rautakamat. Mulla on kaikki muut paitsi rautamiakka ja rautapikaksi. Äijä on rikas. No on, ja nyt on 16 rautaa menossa sulamaan. No mä tuun vetää pari välistä. Ei nyt ei kyllä skämmääminen kuulu asiaan. Sano ei skämmäämisellä. Täällä on Tässä on muuten AC sulla, jos sä olet joskus koulussa. missä? Niin. Täällä on joku eläintarha täällä kylässä. Äijä vaan pöllii kaikki näet soihdut. Jep. Ihme tyyppi. Pöllimässä kyläläisten soihdut. Onko vähän pitkä jakso? Oh. Tuloa taas kauhiaan pitkä jakso. Mut sitä ekaa Jep. ai! Täältä tuli joku zombien vallan, kun mä ois kesken kylää. Joo, pitäisikö mennä nukkuun Ammut toi pikkuinen, tapa se, tapa. Ei mulla, en mä voi ampua. Tapa. Tää Ei nyt. juoksehan täysin mun perässä. Nää panikis nää kynäläisetkin. Me lähdetään vaan sinne meidän kämpillä. Täällä on 2. Okei. Otetaanko nää tuolitkin mukaan? Joo, rullataan. Ryöstään 2 sänkyä. Tarvitaan vähän sänkyjä lisää. Pöytä. Sekin olisi ihan jees. Nyt mennään. Täällä on näitä possujakin. Pystyykö näitä possuja näitä pystyy tekemään lapsia jotenkin? Oota. Tehdään possulapsia nopea. Miten nää saan harrastaa seksaa? Pitää antaa vissiin luita. Luita? No ei possut saa luita. No ootappa. Ei kun jotain heinää tai tommoista. Onks tää nyt heinää? Onko tää... Hei, täällä on aasi, pikkuaasi. Mut tää tarvii... Tää kiimainen lehmuli tarvii Paljon tää aasi haluaa, että se tulee mun lapseksi? En mä tiedä. Tää on ihan rakastanut tää lehmuli muhun nyt. Niin joo. Otetaan se mukaan. Oota. Tää lehmuli kanssa. Oota. Ei, miksä? Mulla on 2 lehmulia mun perässä. Oota. Lehmulit. Älä tapa niitä! Tuu tänne. Tehdään pikkulehmuleita. Nyt ne alkaa tekee lapsia. Kato, pikkulehmuli. Okei. Noista tulee meille jättilehmulifarmi. Nyt lähdetään... Onks nukkumisaika jo? En mä tiedä, onks nukkumisaika. Mä haluun sulattaa mun raudat. Mäkin haluan. Täälläkin on 1 pikkulehmuli. Niin. Se on eksynyt täällä yksin kävellä. Se olisi uuden jakson aika. Ois kohtos taas. Jatketaan huomenna. Joo. Jatketaan sit kun tulee yö. Niin. Nukkumiseen on hyvä lopettaa aina. Muistisääntö. Hei, muuta lisää sänkyjä. Tehdään Ai uusi rivi sänkyjä tänne. Pystyy Mä en ainakin... ei, sain mä yhden.
Pitää myös muuten meillä on tätä ruokaa, mitä pitää sulattaa. Joo. Mihin mä- uusi? Tähän. Kunna. Oisko semmonen tehdä koko lattia pelkästään sängyistä? Ois aika kova. Joo, tehdään oikeesti. Tästä sängyllä pystyy pomppia. Valmistan sänkyä tässä. Okei, mulla on nyt näitä heinäpaaleja. Mulla on aika paljon tätä heinää. Mä pystyn tekemään vähän leipää. Täällä sun raudat menossa. Oo. Mulla on nyt 64 leipää. Mä heitän muunkin raudat tähän. Mulla on 3. Joo. Oota. Monta on tullut jo. Mä saan nyt... Mikä tää kivileikkuri on? En mä tiedä. Ei se vois laittaa kivää. Voihan. Mä laitan jonkun pihvin siihen. Leikkaisiko se sun pihvi? Ei. Kusetusta. Nyt vielä toi. Haluatko kivikamaa? Tossa. En mä tiedä. Kivimiekko. Heitä. Oi. Mulla on kaikki rautaa. Hei, nyt alkaa tulla yö. Joo, pitää mennä nukkumaan. Noni. Ja se, me nähdään ensi jaksossa. Se ois moi moi. Moi. Moi moi.